Moikka, mun nimi on Miisa ja taustalla näkyy upea sumuinen Tampere. Kohta täällä alkaa työpaja, jossa ideoidaan elämäntapahtumapilottia muutto-opiskelijakaupunkiin. Tää elämäntapahtumapilotti on aika lähellä mua, nimittäin muutama vuosi sitten mä pääsin tänne Tampereen yliopistoon opiskelemaan viestintää. Ja mä muistan edelleen sen tunteen, kun mä sain sen opiskelupaikan. Totta kai mä olin tosi iloinen, mutta samaan aikaan mä olin tosi stressaantunut, koska piti alkaa selvittelemään ihan hirveä määrä asioita. Mistä mä saan asunnon, mikä olisi hyvä sijainti sille kämpälle, saanko mä opintotukea, mistä löytyisi parhaat harrastusmahdollisuudet ja mitä vielä. Tämä pilotti pyrkii parantamaan opiskelupaikkakunnalle muuttavan opiskelijan elämänlaatua ja sujuvoittamaan sitä muuttoa niin opiskelijan kuin ekosysteemin toimijoiden näkökulmasta. Lähdetään työpajaan. No niin, Aleksi, mikä on tämän päivän työpajan agenda? No niin, tervetuloa tänne Tampereelle. Pääsette seuraamaan livenä ekosysteemin kehkeytymistä. Täällä ollaan lukuisten toimijoiden kanssa selvittämässä muutto-opiskelijakaupunkiin tilaisuutta. Tulkaa katsomaan. Ollaan lukuisten eri toimijoiden kanssa, jotka on keskeisiä tässä Tampereen muutto-opiskelijakaupunkiin elämäntapahtumassa. Täällä on opiskelija-asuntosäätiötä, ylioppilaskuntia, muita toimijoita, tietenkin kaupunki itsessään ja yrityksiä, semmoisia toimijoita, jotka on keskeisiä siinä elämäntapahtumassa. Miten tämä julkisen hallinnon tekoälyohjelma Aurora linkittyisi tähän elämäntapahtumaan? No tietenkin, kun tässä elämäntapahtumassa on lukuisia eri toimijoita, jotka tarjoavat omia palveluitaan näiden opiskelijoiden hyväksi, niin esimerkiksi Tampereen opiskelija-asuntosäätiö voi tuottaa omia sovelluksia, jotka älykkäästi sitten vuorovaikuttaa esimerkiksi Tampereen kanssa, ja se tieto liikkuu automaattisesti näiden sovellusten välillä, ja ne pystyy muodostamaan yhdessä sen niin sanotun Auroran, joka palvelee sitten sitä asiakasta siinä valituselämäntapahtumassa. Mä suuntaan nyt tänne Tampereen virastotalolle tapaamaan elinvoimajohtajaa Teppo Rantasta ja kysymään vähän sen näkemyksiä aiheeseen liittyen. Mä kävelin tuossa äsken Tampereen halki ja täytyy kyllä sanoa, että aikamoinen härdelli siellä on käynnissä. Minkälainen kaupunki nyt on kaiken rakennustyömaan alta oikein paljastuu? Kyllähän meille tulee aika mahtava kaupunki nyt, kun nämä kaikki saadaan ratikat ja uudet rakennusjutut ja muuta aikaiseksi, niin tästä tulee sellainen Suomen ja Pohjoismaidenkin elinvoimaisin ja houkuttelevin kaupunki, joka houkuttelee tänne kaikenlaisia ihmisiä, myöskin opiskelijoita. Mikä voisi olla Tampereen rooli elämäntapahtumassa, jossa opiskelija muuttaa uuteen kaupunkiin opiskelupaikan perässä? No siinä me pitäisi oikeasti saada aikaiseksi se, että miten me tätä digitaalisuutta pystytään hyödyntämään niin, että kaikki toimijat voisivat niin kuin toimia samantyyppisten digitaalisten alustojen avulla niin, että se opiskelija oikeasti voisi löydyttää sitä yhdestä paikasta, mistä nyt mikäkinlaista apua tarvii, niin, ja tuoda ne uudet toimintatavat ja uudet digitaaliset muodot siihen. Aivan. Tampereesta tulee varmaan aivan mahtava kaupunki, mutta minkälaisia toimenpiteitä se vaatii, että tämä hieno visio toteutuu? Se toteuttaminen on iso haaste, eli suunnitelmat on aina hyviä ja hienoja, mutta sitten kun mennään siihen toteutukseen, pitää saada kaikki mukaan. Meidän pitää saada tämä meidän oma porukka, meidän kaupungin ihmiset mukaan siihen, mutta myöskin kaikki ne muut toimijat lähtee ja näkee, että se mitä me tehdään on niin tärkeää, niin arvokasta, niin hyvää lopputulosta tuottavaa kaikille, että siihen kannattaa lähteä mukaan. Eli meidän tehtävä oikeastaan on innostaa erilaisia toimijoita lähteä mahdollisimman hyvin mukaan. Sitten tarjotaan se mahdollisuus ja alusta, että näitä voitte tulla tähän ja toimia tässä tällä alustalla ja sitten lähteä tekemään niitä juttuja, mikä kullekin kuuluu. Aivan. Hyvä. Kiitoksia. Siis tämä oli tässä. Tämmöisiä ajatuksia tänään täältä Tampereelta elämäntapahtumapilotteihin liittyen. Osallistukaa ihmeessä keskusteluun sosiaalisessa mediassa. Kiitos paljon, että katsoitte ja me nähdään ensi videon parissa. Siihen asti, moi!